Let's see here. It might also not work since I'm using Macintosh to do it, and my Macintosh has some graphic glitches sometimes, so sometimes it just doesn't do it. Mutta joo, tulee konsta peli? Ehkä tulee, Konsta ehkä on jo ei. menuis. Joo, mä oon Okei. ootellut tällä hetkellä. Sä oot ollut group leaderi. Holy shit, that language is crazy. But you said that if we were girls talking, it would be pretty. Even though, you know, we would be technically talking the same language. That is kind of crazy. Like, it would be pretty if we were girls, is what you're saying. Sun mutsis! Well, they're usually a bit prettier, right? A bit. What the fuck, man? I tried. Yeah, you sure did, man. Now I'm just confused. Like, So it worked. should we continue? Should we just call it a night now? Could we just finish what we were doing without even realizing it? Perhaps. Okay, we're gonna queue up for a game now. We'll Good see. luck, Thanks, man. guys. Thanks, guy. Arriving at watch point Gibraltar. Ja sitten installok faraa. Installok widowi. Jännittävää. Ei VM:ssä mitään vikaa. Ei olekaan. Haluan uskoa, että semmoinen installokaava Widowi yrittää viestittää sillä sitä, että ei hätää. Mitä ikinä tuuttekin tekemään, niin mä tuun kärrymään teet voittoa. No, Instalock on paras tapa ilmoittaa, että mitä sä aiot tehdä, että muut pystyy, you know, reagoimaan siihen sitten tarvittavalla tavalla. Puhut Instalockista vähän niinku se olisi jotenkin paha juttu, mutta mä oon ainakaan sitä mieltä. En mä sitä missä nimessä Niin, tarkoittaa. mutta silti se vähän kuulosti. Vaikka et se tarkoittanutkaan silleen. Mutta tää siis harjoitellaan mun... Verbaalista kommunikaatiokykyä. Mun Riverdance. Käyttöä. Pitää opetella Riverdance, mä sit sä osaisit. Pitää opetella Wordin käyttöä, että mä saan nostettua riviväliin, että sieltä näkee selvemmin, mitä se rivien väleissä on. Joo, Johnny. Just silleen. Olen toimistovelho vailla vertajansta. Okei, mä backaan. Ups. Oliko se sniippaa? Hei. On. Sniippaa tuo kartti portaa. Liikkuu, kartti liikkuu. Analo. Mua snipataan, mun on vähän vaikea, että... Snipa dekil, sun vieressä. Joo, snipa pointil. Snipa pääs karkuun. Pullattiin Niipa kuoli. Ah, oh, mitä shit. Kaverit on? Tehällä te olitte. Soldier low. Soldier talos sisällä. Se hiila itse. Jos konstava osaa sanoa, missä nipa on, niin mä voin ampua rakuusin. Sä oot varmaan ainoa, joka pystyy kurkkaamaan se sijainti ilman, että sä riskeerat ihan hirveesti. En näe. Joo, mut jos näkyy, niin sano. Ain bolt suoraan kartin edes. Tuu lähemmäs tän reunaan, mä tipu. Mä en tiedä, missä vitus sä oot. Vieläkkeen. Mä oon tulos, mä oon tulos. Kuolin jo turhaan.
On hirveän vaikea arvioida, kuinka pitkään siitä pystyy putoamaan. Mä suosittelin semmoista, että toistat sitä pyyntöä useamman kertaa. Jos ei mitään tapahdu. Esimerkiksi tuu kielekkeelle, mä putoan. Ja luuppaat sitä niin kauan, kun pystyy. Gotcha. Tai tarve. Nipasin sun oikeaan puolen dekillä. Ei Tivo vähäkin pää. Se on miltei kuollut, mutta se on. Keinen sai puhe. Työs nipa. Ah, meillä on molemmilla wallhackit vissiist. Ei niillä pitäis enää oo. Check. Tää... Niitten snipa sai meidän snipa. Mä en tiedä missä se on. Snipa on suoraan edes lattia. Snipa otti raku. Snipa tuli tän ylös. Snipa on low. Me tarvitaan enemmän dunkkuu konsta. Sieltä tuli jo lisää. Vielä lisää. Nipa tuo oikea. Nipa kuoli. Mäkin kuoli. Ballhack. Tuo on niitä meidän dekillä. Far... So... Snipa meidän deck, snipa meidän deck. Sniper on our deck. Kuta vaan. Hidastaa mahdollisimman paljon. Se todennäköisesti menee läpi, mutta mahdollisimman paljon, kun saadaan vaan hidastettua. Hog meidän deck. Jokainen sekunti, mitä voitetaan tässä, on silti voittoon. Hogilo. Anna point. Soldier point, ne ottaa pointi takan. Miettii vaan, että jokainen sekka on arvokas. Ei kannata miettiä mitään muuta. Wallhack. Wallhack. Snipan niiden seinätekillä. Snipan edelleen tekillä. Snipa Raimu. Mä sain mut. 2 minuuttia saatiin. No, se oli ihan jees. Niinku kaiken puolesta olisi voinut olla ihan vittusti huonompikin. Toki. Alkoi aika hyvin siinä kyllä se... Toi, kun sinne pääsi tonne meidän dekin alitten, niin
pystyy pysymään joku 30 sekkaa pelkkänä parana, tai siis mersinä siinä. Täällä on toi voittoi. Toi Danny ottaa snippa, niin se olisi yhtä hyvä kuin vastustaa snippa, koska muuten mun on pakko vaihtaa pois. Kato, kun ei tässä tule mitään, jos se snippa vaan pystyy koko ajan nappaamaan meidän kahdet ilmasta. Et voi olla, että meidän kantsi jopa miettii, niin kun otettaisiin tässä samaten soldieri. Ja en mä tiedä. Kyllä Mersu menee soldierinkin kans, mut you know. Ei se ole lähellekään yhtä hyvä. Siinä ei saa sitä samaa movement-synergiaa. No me ootan snipa nyt, niin katsotaan mitä tapahtuu. Joo. Tähtäjiä tähdätä. Se on niin, jos tää ei toimi, niin meidän pitää vaihtaa. Mä otan sit toi soldier ja sä pelaat parhaan kykys mukaan, mitä sit sä otakaan. Voit sä pysyä mersynäkin, en mä näe, se on mikään ongelma. Ei, se on ihan hyvä tilanne kokeilla vähän vaihdetta. Tää meidän snipa taitaa on retardi silti. Niinku, miks se paljastaa tässä vaiheessa, että me pelataan snipaa täällä meidän basissa? Joo joo, täällä se vaan tykittää nappi pohjassa. Se kuuluu kuitenkin half-mappiin verran noin äänet, niin tietää heti, että mikä meidän komppi on. Cool. What a beginning! No. En mä en miettinyt yhtään, mä vaan halusin, että let's go. Onks niillä snipaa? Ei. Nää. Kävin yhdessä HP:ssä, se oli aika jännittävä. Noin, meidän komppi näyttää toimivan aika hyvin. 2% saa ressin, jostakin jotain. Joku ottaa damagea nyt. Mut sä oot kuolleen. Nyt mä sen ressi! Jaha, mun pullattiin, mä kuolen. Okei, mä otan solderi, ei tästä mitään. Mä oon niinku saanut mitään aikaiseksi.
There's point. Hogi vasen deck. Tai se on toisella puolella, mut... Hogi sai mu... Hogi me takan yhä. Niillä on snipa. No Reaperi. Me taakan hoki, taakan hoki. Mulla on ulti, kunhan saadaan vaan shieldi alas. Noniin, let's go. Oi paska. Ne veti ulti. Nipautti mut maasta. Nipa deck. Nipa sin pointo. Työntää, työntää. Yeah. Hyvin meni. Meillä jäi enemmän aikaakin vielä, ihan vitu jees. Kumpi hyökkäs kova? Pienempi aikana. Eli ne hyökkää. Okei, mä en oo ihan varma mikä mun kanssis ottaa. Mä en näkis, et Soldier on huono. Mut mä mietin vähän, että toi AOE ois silti hyvä tässä. Niin mä mietin, et mä vois ottaa tämmössään. Tää voisi olla aika hyvä, jos mä saan vaan tää toimii. Mä en oo ihan hirveen hyvä rättipelaaja, mut you know... Jos me saadaan vaan toi alkudefe pysyy kasas. Oho, näiks tää kuin hyvä maali? Luoti suora. Mitä? Luoti suora ylöspäin. Ei, mä hyppäsin taaksepäin. Tää ei ees ollu täysin ylöspäin. Wow! That's how amazing I am. Mahtava escape. Mad skills, bro. Katteli yhden Kristian heräis. Katos joo. Ehkä se on elämää pidemmällä kusella. Joka tapauksessa tilanne on se, että emme voi mitään asiaa, jos ei se tule koskaan paikalla. Zen heräiskaa. Okei, meillä on meidän snipaa kuollu. Totta minäkin. Meidän kartti liikkuu koko ajan. Pan niiden illalla. Meidän kartti on tuon alla jo. Mä hyppäsin. Pointti pysäyttää nyt tämä mesin. Soldieri sinne vaan. Sopti kyllä oikein. Takan, takan!
Wow, hetki. Nyt mä vaihdan soldieria tähän. Me ei tarvi väkisi pushaa se niinku, ei me kansi vipeä sinny turhaa. Ei mensin yks kerrallaan. Täysin hyödytön. Täytyy muistaa, että nyt se on jatkuvaa overtimella. Joo, mut jos me mennään yks kerrallaan sinne kuoleen, niin sit me vaan hävitää. Nipa vasemmalla tekillä. Hogi. Hogi vasemmalla talossa. Nipa saimus on keskellä. Yes. En tiedä mitä te teitte, mut hyvää työtä. Työnnästiin ne hetkeksi aikaa pois kärryltä. Jep. Mitä pitempää overtime, sitä lyhyempi se. Joo, mut just se niinku, niistä oli vissiin viisi sellos, et niinku, that's the weird thing. Charge. No se, niin. Reiska työntää vähän. Se on myös tosi vaikea, jos koska tommonen tilanne tulee aika harvoin vastaan, niin sitä ei välttämättä samalla tavalla tajuu, että kun se kartti no, niin liikkuu, asiat tapahtuu, eli, mutta sä et tajuu sitä. Niin kuin viimeksi puhuttiin, että tää liberimoodi. Jep. Siinä on ongelmia, kun ihmiset ei ole riittävän usein siinä. Onko siellä snipa tuo? Mä en osa pysty... Joo, siellä on snipa. Niillä on snipa. Mä menen lähestyy tuolta alhaalta vasemmalta ja katsotaan, jos mä pääsen sieltä kiertämään niitä niskaa jotenkin. Snipa, Lucio, Reiska. Main teamin mukana. Niitä snipaa kuollu. Hokit. Ilan. Ui saatana. Hoki aloo. Hoki on kuollu. Nyt meidän pitää mahdollisimman nopeasti saada spawn campi aikaiseksi. Snipa yhä. Liikkuu. Mitä? Aina alha. Ei mun kaus on mihinkään. Mä pidättelen snippaa. Snippa sai mun. Mä tarvitsen jonkun distractionin sinne. Missä meidän tiimi on? Tullaan nyt Reiskon kanssa. Okei, mä kuolen. Tullaan mäessä. Kekee. Snipa ylhää, Megalo.
Hoki menee takan oikealla. Meillä on vaikka mitä kaikkea kivaa tää. Hoki oikealla. Täs nipa pitäs saa sieltä pois ennen kuin se napsii meidän täältä pointilta. Hoki oikea. Hoki half. Nipa aluksen päällä. Oi vasemman reunalla. Otti hedy. Ulti valmis. Yes. Älkää irrottautuko kartista. Uhuhu, jumalauta diva. Diva kärri. Veska, diva ja kaikki. Kaikki. Jumalauta. Vittu me diva oli niinku 100% hereillä jääpä ultiin. Näit sä se ajatuksen, se oli sama tie siellä. Go diva. Nää on niitä hetkiä, milloin vähän harmittaa, että mä pistän täyden ignore kaikille, koska mä kyllä haluisin tästä näin niinku propsit antaa divalle. Siis totta kai, sä teit se tilanteen, mut ei mulla ollut kykyä tappaa niitä. Dival oli. Mm-hmm. Vitu diva. Yeah. Diva lähtikin jo pelistä pois, tää kiinnostaa mieltä katsoa. Näin pystyi sanoa, no niin. Joo, oli kyllä ihan hauska. All the warden summer end up. Mitä? Janilla vauhtipää, as usual. Voittolaulut. Den glider in. Ennen glider in. Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa. Ei se tarvitse tietää. I den glider in ei tarkoita yhtään mitään. Siis ei tarvitse tietää, siis se on vaan semmoinen asia, että sä sanot sen, että joku acknowledge sen, nyökkäätte finger guns, ja sitten kumpikaan silti ei tiedä, mitä se tarkoittaa. Eiku finger guns jälkeen awkward silence, sit molemmat vaihtuu lähtee pois, muuttaa ainakin uuteen paikkaan ja vaihtaa nimensä. Yleensä joo. Hanamura. Eli tää on se snowball mappi, missä ei saa ottaa liikaa, missä ei saa extendaa. Ollaan defes, mä otan faram. Meil vois olla aika... meillä on niin hyvä kore tässä, että tohon vois ottaa... Zarian, Main, Hogin, tohon voisi ottaa vaikka Hanson. Siis meillä on niin kova kore tää mun mielestä. Niin voi ottaa niinku mitä tahansa tohon käytännössä. Specialisti, secondary tankki, lisää depsi. Joku Kree olisi ehkä just semmonen niinku, että okei, okay, jos sä oot vittu hyvä, niin kyllä sä varmaan Kreekin voit vetää tässä näin. No, nyt meillä on mei. Hyvä mei tässä defessä on aika. Se on ihan OP. Niinku, jos ne... Oh. Jos siellä tulee yksikin tyyppi läpi ja heittää walli siihen, niin... sit se olisi niin yksinää tappeleissa. No se olisi vielä hyvä, niinku... Mei ja Hogi. Jos Hogi voi pullaa vaikka tankia ja mei vetää seinä taakse. Se on ihan sama, mikä sieltä tulee. Ihan vitu hullu. Mut joo, mut me ei oo sit taas niinku... Se on taas semmonen hahmo, millä voi pilat kans kaiken, et... Fara on kiva, kun Fara on helppo. Ei tarvi ossaa oikein mitään mukavaa. Vähän ennakoi ja ampuu vähän rakuja. Se perusjuttui. Vähän kuokee vaan, annaks muu HP? Hanso! Hanso tossa sivus. Jumalauta, se Hanso sai mun.
Vittu mikä heidy. No, te saitte niistä kaksi hengiltä. On sarja meidän takana vasemmalla. Pointti, pointti. Anna pointin edes vasemmalla. Hanso, alapuolella. Hanso kuoli. Okei. Okay. Oho, mä jäisin puolelle. Sun vähän liian myöhään. Mulla on 30 HP. Ja mä kuolin. Katsia main kans. Siellä on ainoastaan mei. Mei pitää pointti. Ei pitänyt pointtia. Okei, okay, kaikki sanoo group upiin. Vaarallistin jo. Taisi olla Hanso ja Sarja komposti. Vasemmat tulee! Mä kuolin. Pressu. Hirveästi tyyppejä sun yhdessä, sen mä voin rassata sua siihen. Mä en spawnna siihen. Pointilla on jengi. Lattia. Mä kuolin, niillä on green. Mä oon semmonen fiilis, pitäisköhän mä ottaa semmonen läppä Torbjorni tonno ylös heittää turretti. Mielipiteet, äkki. Ota. Mutta taas tosta armoria. Johnny, ota armori. Ei vittu, ei vielä. Tossa. Joku on pointilla. Mä kuolin. Ain botti gateilla palaa. Mä heitän tähän taas armoriin tähän keskellä pointtiin. Pointti! Siellä oikealla puolella on joku. Racer. IP portaita myös. No, ne heitti mut alas. Mut senu tuhoutuu sieltä mut. Sleepatti pointitaan, heräsin.
Point tuolla oikealla näkki. Oikea tuli jotain. Mä heitän pointilta taas kaksi armoria. Mä kuolin, mut sen on vielä eihän point. Etudekillä oli jengi. Kyllä vasen. Mä heitän sinne armoriin. Ui saakeli. Älä tuho mun senu, aamu senu tuhoutu. Siiva ja Anna. Ala vasemmalla menee. Okei, okay, pointilla tulee. Konsta, mä heitän sulla armori. Ah, aika loppu. Joo. Useen on vaan ampuu tuolla noin rauhassa. Niinku taka kuuluu vaan taustalla. Jos sä haluut, mä voin ottaa myös ton soldierin, mut mä luulen... Ei paree, jos sä hypit siellä ja ammut alas kaikkien niskoa. Jos traceri menee maata pitkin kaikkien ohi ja sä menet ilmassa ohittaa ja sit meillä jää siihen joku... No mä koitan päästä sieltä niinku vasemman kautta siitä portista läpi yleensä. Oh. Et se on niinku... mun normitakuni tässä näin varalla. Ja jos se sit toimi, niin sit pitää katsoa tiimin kanssa yhdessä liikkumista. Katsoko, jos niillä on esimerkiksi senu et cetera, niin se menee tosi vaikeaks päästä läpi, jos ne on hyvin sijoitettu. Toinen kans, mikä tässä tuottais mulla ongelmia, on esimerkiksi joku niinku stalker defe, et niillä on esim. Geni, joka tiedäkö, hunttaa. Hunta. Mä kuljetan tän koristeellisen lampun maaliin. Noniin. Pitää olla tavoitteet elämässä. Jos siitä koripallosta saa fanfaren, niin ehkä tosta saa lisäpisteet. Vähän sellai kuin hotsis. Meinaaks? Tuo on aika siistii. Sä viet sen, no. Capture pointin, okay, josta saa nyt kaksi pistet kerralla. Joo, oh, niin lukee niin defä. Oi vittu, mä otin hittiin. Okei, okay, se geni chaseaa mua, varo. Tracy perseys. Okei, okay, nyt on aika mennä läpi, koska se geni jotain meidän puolella. Ui vittu, niillä on bastioni siinä. Niillä on oikein mega defä, niillä on... Geni bastion traceri defäs. What the fuck? Tähän voit varmaan vaan chargea sit läpi pointille ja ne ei pysty mitään. Niillä on nukuttaa aika hyvin. Niin, no sä oot jo pointille siinä kohtaa.
Vittu, ne sai mun kiinni. Oli tosi hassu tilanne. No, tää on ihan vittu hassu tilanne, kato niitä tiimikomppia. Me silti ei ole otettu jo niitä pointteja haltuun. Meillä oli tyyppejä siellä, mutta sit meillä oli... Mut me ei oo voitettu tätä jo, sen takia tää outo no matter what. Okei, niillä on... Tracerin ei pakaan. Genjulta. Jenni kuoli. Tracer on tuolla takan vielä. Se on meidän pointi takan. Okei, Tracer on kuoli. Nyt kun vedettäis semmonen turbohyökkäys yhdessä, niin... Ui vittu, me saadaan toi hengiltä. No ihan vitu extendannu. Yes. Niitten geni on... Miltä ei kuollu? Hoki. Get... OP. Neitti sen ja taulti pää. Saatiin kaks. Voi tulla sinne mä. Piilos. Ne näkee mun. Tulos. Hyppää ilmaa, mä hilaan. Mä ehden kuolee. Tää ei tossa oo niinku... Okei, mitään järkeä. Jos ei ne ois kato nähny mua, niin mä ois pystyny yllättää, niin sit kun te painatte päälle, niin mä ois vaan, hei mä oon täällä, yllätys! Pingi dekillä valkeella. Meidän hyökki tais hajot. Mä lähden backiin. Mulla on 4 HP. Jenny low! Katsotaan tää reska. I'm botti. Vittu! Jenny on mega vasen. Yes. No? Diiva vähän pitää niitä loitua. Mä olin ihan täysin useless. Enkin siltä se tuntuu. Olisikohan se Zarya Hanzo ulti? Ja nyt mä oon ystäisyysti ihan ensimmäisessä attack-spavonissa hengaamassa. Tohon loppuun. Miksi mun siin pisti? Miks koska tää peli toimii erityisiltä? Mä halusin silti nähdä mun statsit, millain mulla meni toi torppi. Joo, se oli ihan näyttävää shittiä.
No kyllä kaikki lähtenyt pois, mutta mä haluan tosiaan nähdä mun torppistatit, että oliko se ihan... En mä koe, että se oli ihan täysin paskaa, koska me nyt kuitenkin voitettiin se ja mulla oli torpilla aika pitkään se senu pystys, vaikka mä itse kuolinkin ja sit mun pääsi koko ajan heittää armoria, mut... No joo, en mä kyllä osaa näistä stateista sanoa, että onko sitä niinku minkään arvosta, mut no. Tuli paha pelattu. Damn! What? Kaikki hyvin. Pääsin 3000. That's... Sattuksi. Minä en. Ai vittu, mä heitin vähän vahingossa quick play. Fuck that. Mitäs Jeesus? Onks vielä näkynyt, kuulunut mitään? Ei vielä. No, nyt on vähän myöhäistä, mulla on emotsis. Kolme kiloa päivässä. Select your hero. Oh. Oliks toi se... Onks kuka mitä? Eiks toi ole se nakkimainos? Kolme kiloa popsia päivässä. Se voi olla ihan mitä sä haluut, dude. Sponsored by the meat industry. Anything you want. Paljon channelt puuttuu hehkuvasta sydämistä. Anything you want, that's the way. 163. No, me pitää voittaa ihan vitusti, että sä pääsit pohtamaan. Mun pitää pelata muuta kuin supportia, että me päästään sinne nopeasti. Kui? Koska support, niin kuin mä silloin aikaisemmin puhuin, niin supportia ei saa tässä pelissä rankkia hirveän nopeasti, koska se ei tee hirveästi juttuja. Se hiilaa hirveästi, mutta se ei tee mitään muita niistä jutuista. Tai minkä perusteella pelaajia ränkätään. No, haluatko sä pelaa jotain muut kuin supporttia? No, mua pelattaa, jos mä pelaan jotain muut kuin supporttia, niin sit tapahtuu jotain tyhmää. No niin, eli haluatko sä pelaa? Farah Raku. Well. Mut mulla on hei kulta objektiivi tää yhden sekunnin. Oh, mä oon objektiivillä kappaamassa. No ei mun enää oo kultaa. Kolme sekuntia. I triple tap that. Joo, ei tässä tuu mitään, mä otan Farah. Farah on aika hyvä tänne. Joo, mut kun... Ei se yleensä vaan oo. Ei apua. Tulossa myös spawnilla. Ehkä nehän vois vaihtaa joukkueet. Meidän takan on yksi geeni. Mulla tuli tää Pokemon jyntoitus. Diva me pointu. Diva rikki. Diva ult point. Joku on vihollinen pointu. Jenni. Diva point. Diva low. Meillä on myös Kenny point. Reiska meni äsken ohi pointista. Reiska tulee pointilla oikee. Reiska on yllättävän low. Reiska on kuollut. Diva point. Ult. Kenny ult point. Niillä on soldieri nykyään. Siinä on kaukana, että mä saan järkevää ressiä. Älä mene sinne yksinään.
Pengi tulos oikealta. Kiva point. Perfio point. Kiva point. Mä oon low. 8 HP:t mul. Mitä aina hiilaa? No mä hakee HP:t pihalt sit. Mä vähän vorryin vaikka sä kodit. Geni oikein. Joo, mä kuolin. Pivot point. Olis tullut superdiiva. Okei, toi... Mä en ehkä... Meillä on yksi peli varaa hävit vielä, mut... Mun pääni sanoi, että tää on must have tota komppia vastaan. Niillä on Diva. Olettaa, että ne vetää samalla. Niillä on Diva, niillä on Genji, niillä on Reinhardt. Tää on niinku kaikkee tota vastaan hyvä. Mä en oo vaan hirveen hyvä pelaa, mut we'll see how that goes. Mä vaihdan, jos tarvet. Reiska jääty. Ja me takan. Ei meillä vaan niinku oo mitään tepsiä tai jotain. En mä tiedä millain mä pystyn tekemään enemmän damaa.
Ultiime takana. Mikä toi ping ääni on? Okei, okay, mulla on mitään ajatuksia. Ei meillä ole vaan niinku... Meillä ei ole tarpeeksi depsiä. Konsta tai Johnny... Nyt sä yksi depsi. Mä otan healeriksi sitten, hän varmaan on. Mä otin Farahitte. Mä rupeen turhaa mitään all-inia vetää, jos meillä oli muutenkin depsiä. Niilläkin just para. Mulla on vara suoraan tossa meidän yläpuolella. Okei, okay, mä hyppään pointilla, katsotaan mitä käy. Mun kännykkä jossain. Tarvis... On koskaan pistämätis vähän... Jaha, mä taidaan lainoilla se on. Millä vitulla mä kuulen kännykän ping äänen liian lujaa, vaikka mulla on nää vitu headsetikin pää. Ne augmentoi sun ääneis. Mikrofoni pikappaa se ja kompressori nostaa se volyymi riittävästi. No miksi se kuuluis mun headphoneista? Mä en tiedä, onks sulla... Ei tietenkään, tää on ihan pitää hirveä. Hirveä idea. Ei sitä ikin tiedä. No joo, ehkä joku tykkää. Tää on ihan mahdoton matsi. En oo tarpeeksi hyvä tappaa näin kaikki yksinään. No. Yeah, Tracer oli pointilla. Mitä vittuu? Mulla lagaa.
Pointilla 2. Tavallaan se, että mä otin maini, oli selkeästi huono idea. Mutta se oli selkeästi huono idea, koska meillä ei vaan ollut tarpeeksi junkkuu. Tai meillä ei ollut tarpeeksi läskiä. Mä en tiedä, mistä oli kyse. Minkä takia me ei saatu mitään aikaiseksi. Puntuks me... oli huono. Oliko? No selkeästi, koska se ei riittänyt. Okei. Okay. Kumpaa me tarvittiin enemmän? Läskiä vai depsiä? Sä vastat. Mitä? En osaa vastata siihen, okay. Mutta selkeästi, koska tämä peli hyvin vahvasti perustuu siihen, että oikea komppi ratkaisee, se hyvin todennäköisesti oli huono komppi. Mä en osaa sanoa, että kumpaa suuntaan huono. No, mut tarvis osaa. Enkä mä ei nyt... välttämättä. No, aika välttämäti. Melko välttämäti. Pystyn parantaa tilannetta mitenkään, jos ei tiedä mitä te. Kännykkä, tossa on. Mikä on mennyt noin kauan? Again, mitä? Tyypit sanoo, että hey guys, hey again. Meillä on yksi tepsi. Enkä mä en väitä, että se on ongelma, mutta voi sanoa ääneen, että niin voi olet, että me tarvitaan lisää depsiä, sit olisi varmaan Konsta vaihtaa tai Johnny vaihtaa. Hogi on kuitenkin self-sustain, niin jos Johnny tarvittaisi vaihtaa, kato. Ajaa, Konsta ottikin jo depsi. Tekki. Wow. Näkää kaikki siihen tekillä. Täällä on Faragi tää takan. Mä kuolin, niillä on aina se tekillä. There's Ralph. Ei vittu, me vipettiin näköjään. Harmi, että tässä ei saa tätä hoodia korjattua mitenkään. Hyvä, kun vois vaan nähdä koko ajan tiimi elosolia. Tai niinku saisi tätä abi koko ajan näkyviin. Tai mikä toi scoreboardi. Vara ilmas vaan sen dekin puolella.
tässä. Parain ilmas meidän puolella. Konista, jos sä vaan saat shotteen, niin ota se mersu alas. Okei, okay. Mä luulen, että tässä tulee jonkunnäköinen niinku skill ceilingi vastaan. En mä keksi millään mä pärjään näitä vastaan. Varautus ilmas. Ressus pointti, ressus pointti. My servants never die. Okei. Nyt koittaa palata diivaa tohon. Oppi muotoutuu. Katsotaan, mitäs tämä muuttuu. Oikealla puolella on diva. Ja paljon muutakin oikealla puolella. Mersikin oikea paa. Diva, mersi oloon. Diva, mekin hajos. Ei vittu, yksi liikaa. Pare meni alas. Para ylä, para kuolla. Mersi, mersi half. Mersi miltä ei kuollu. Pointil... Never mind. Persy hajos. Tai diva hajos. Vääh! Vois koittaa sanoa vaan, että rikki. Rikki on hyvä. Joo. Para takan! Tulee oikealta. Paralo. Se on se. Ei vittu. Pointilla aimpo.
Niitä supportit on kuollut. Tänne varmaan vetää defense tohon. Yes. Noin, se meni jotenkin ihan vitun hyvin. Hyvä työ. Nyt on kyllä toi mappi, joka on paljon helpompi faraa. Mm. Pystyy paljon käyttää konkkuja liikkumiseen. Jeesus tuli online. Joo. Ready to roll. Ilmoitin meidän statuksen. 1-1. Oikealta tulee aika paljon porukkaa. User joined your channel. Reaper meidän puolella. Reaper kuollut. Rikki. Kuollut. Point haltu. Vasemmalta tulee diva. Soltu creep. Keskel hoki! Hoki pullas meiltä jonkun. Hilleri lähti. Meidän puoli! Aimbo! Porta! Divarikki! Estän. Anna porta. Hoki oikeut. Meidän puolella on. Mene porta. Reaperi. Lucio vielä riehu elos. Lucio dead. Hoki point ult. Porta. Low HP minä. Pekataan shieldi. Rakennuksessa. Reaper pointil. Reaperit alas vasemmalla. Kuoli. Soldier point. Oikea point. Jahtaan point. Jahtaan soldieri pois. Kiertää vasemmalle. Hoggy point. Lucio point. Lucio. Hoggy dead. Lucio dead. Soldier portal. Vaikupasa. Soldier dead. Dash. Mulla tapoi vielä jonkun. Bro Akim. Sama kai kuin valmistaa. Kaksi. Joo, 2-1 tosiaan. Et se on yksi tai kaksi erää.
Joo, mä pelaan äkkiä tämän kreatoristeen, mä saan tämän personaalin ylös. Noni. Diva vasemmalla. Hogi ylhää. Oikea puoli. Niillä on Fara myös oikea puolella. Se on korkea. Rikki. Kuollut. Hogi meidän takan. Pointti. Pointil soldier. Kiva pointil. Paramee puolella. Kiva pointil. Kiva point. Diva mega. Korjaa. Se onkin pikku HP. Mä luulen, että on mega. Anna oikea. Diva alla. Ei ihmettä, tää varppailee täällä. Ah, se sai mekki. On nyt hitto. Diva alla. Tulos ylös. Estän. Kasaan vaan. Soldier low point. Para oikea point. Hogi kuoli. Salto vasen. Hogi. Hogi oikea. Okei, ylhäällä. Paro, never mind. Short point, jo. Fusion point. Diva point. Never mind. Too late. Näköjään auta. Okei, Jeesus. Se pelaa. Mä käyn kuso. No, kai mäkin. Joo. Ei, kun katsotaan sitä aika. Yeah. Ei ollut riittävän hyvä. Ainoastaan kahden ultin combo. This isn't good enough for me. Joo, no, mä en. Ja niin, ja kisa mä oon group leader, niin sen täytyy invite. Joo.
kun se löytää takas. Mä pystyn sit hakuun, kun sä oot hyväksynyt, mä menen pistää mehua. Niin, saanko sä striimi toimii? Hiljaisuus. Kato kavereita, kavereita lisää. Ystäviä, ystäviä. En mä viitti huutaa keittiössä, mä kävin pistäittelin ne mehuun. Niin joo, kyllä toi striimi on pää. Mä en tiedä kattoo siellä kukaan sitä, mut ties on pää. Jaava. Ei, ja vaikka se, tässä tapahtuisi jotain mega eeppistä, mikä pitää ottaa talteen. Tuski, mutta you know. Mitä jos? What if? Kyllä ainakin joku, jollain joku autohosti pää muuhun. Just nyt tuli pää. Se on varmaan aika jännää, että niinku autohostaa silleen, että nyt normaalisti me striimaan tehkeni, niin nyt meitti puhutaan suomea täällä pelataan Overwatchia, niin voi olla, että siellä on joku vähän hämillä, että mitä paskaa. Mut sit täysin on, eiköhän suuri osa jengi ymmärrä, että toi autohosti nyt on, mitä on. Mä en pelaa Mersyy, niin sit meillä on jo kaksi support. Tai no, meillä on Symmetra ja suppi. Kaksi randomia ottaa supportit, that's... Well... Unexpected. That's the first. Ah, joku tekis mieli sipsiä ja pepsiä. Jumalauta. Täällä vaan teet kalloa iltapalaksi. Nice. Toivottavasti ne menee matsit tänne hyvin kuin eli 100% kaikki pääsee voittoja. Yli 3000. 100% hit rate ja 100% kaikki rate. 100% heal rate. Hiilasin myös kaikki viholliset täyteen. En mä nähny snippoa. Ei se tarkoita, että niille ei oo, mut... Kuulosti kyllä vähän snippaa. On niillä snippa. On siellä. Oikealla meni joku. Oikealla on kaksi. Kolme. Neljä. Snipe tippu. Ame selkeä. Hyvä, jatka vaan saa. Jumalauta! Takas positiot. Meinas loppu helppäs. Vittu niin. Tää on niin hieno, kun muu tiimi painaa eteenpäin ja mä hyppään hakee niitä snipa. It feels good every time. That's what she said. Kato, ettei se kato pääset taas oikeaan. Sieltä oikealta puolella menemään. Sä liikut menemään vähän silloin. Mä nukun tässä alhaalla. Kävi mennä silloin viimeksi. Pointilla on jo Kenny pointilla. No, ja Kenny sai mun. Backhand. Niin ja meillä ei oo ressiä. Ai saatana. Tuntun tontakaan. Pointilla. Kaks. Vähän hellaa täällä. Diva ja Genji pois. Mä kuoli. Kantsiiks enää men? Kyllä vaan sen. Kantsii vielä. Check, mä matkaan. Täällä on solderi ainoastaan jäljellä. Nyt on solderi, nyt on jos kolme. Ilo Anna tuo ylä. Backkää jos näyttää pahalta. No voi vittu, mä voin. Mä olen vielä tulossin päin. Ei teitä kolme siinä lähekkäin. Neljäs tulos. Mä ja Reiska tullaan nyt perästä. Jaa, nyt meitti nukkuu.
Ja nyt mä kuolin. Ai saatana. No, ainakin saatiin Forsen. Leitä toi ja näkyy se on Lermeltä joku allu, se on Lelou. Se oli paha, jaa, noin. Niillä on vissii fara ilmas. Tämä mä haluun nähä. Ai, kantsiks vielä men? Siellä ollaan hengis. On my way. Okei, okay, nyt on aika backiin. Takapointti. Mä jäikin. Hyytken varaa lentää koko ajan. Mä oon low. Mersi low. Se niitä paramenee? Se on etuovel. Se on oikeen puolella ilmas. Mä luulen, että mä tarvittais kyllä toist. Mä kuolin. Toist healeri. Jos toi saa meillä vaan shield gene pystyy, niin se muuttaa kaiken. Koittaa vaan tsemppiä. Valkilla saat yksisiä. Joo. Peiska pointil. Joo, ja ulti pointil. Ai vittu sit sä, en mä saanut sitä valta. No, mut hyviä uutisia, meidän Symmetral on ulti nytte. Ehkä se heittää se. No. Niin no, voi olla, että se saa se pystyy hetkepäin. Nyt se on pystys. Para ilmas. Para meni mega. Oi vittu. Ai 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 ai, nyt sattuma. Saadaan pidetty, ei me saada se kannelemista. En huomannut. Tarvittais kyllä jo toinen healeri, mitä toi tuo selittäis on joku. Mun kun me ei saada toista healerille joku meistä vaihda. Eli sano, että joku vaihda healeriksi tai sit me vaan joudutaan selviämään tämä kanssa. Haluatko sä, että mä vaihdan niiden healeri? Niiden Mersu extendaa. Se on paras tiiva vaihtaa. Tarjotaanko me yhdeltä tankin? Mahdollisesti. Vaikea sanoa. Niin. Sitä me ollaan tähän asti selvitty. Hankala sanoa. Mä en osaa nyt. Meillä on solderi tuolla oikea puolella. Diva oikea. Kyllä se hyvin meni äskenkin näin, ei sillittänyt. Diva pointti lähä. Diva low mega. Mersua megalla. Farao low, Farao tosi low. Freiska vasillaan päin. Okei, okay, kaks kuollu. Hyvä. Freiska oikealla, low HP. Backkäs pois. Oi vittu. Peilaan niin paljon. Oikeal soukku. Reiska backkää spavnilla. Matakopi. Matikopi solderista. Mene sillalle. Tuu diivan kanssa vasta. Meni keskeltä läpi. Mitä? Oo, mä menen läpi tankki. Tupladivat. Kymmenä, I'm bot pointil. Oikealta tulos. Ota se kisoma. Hyvä. Vihtu, mä oon kuollut. Niillä on Ana pointilla vielä niitten supporteista. Joo, mä otin se. Teistä pointin takan.
Reiska pointti takan. Moi, mä sain niitten ton. Hyvä. Ai. Hyvä. Soldier kuollu. Yes. Tulee tiukka eteenpäin. Diva vaan sen. Diva hyppäs sinne puolelle. Miltei rikki? Meitti on low. Nyt vaan se pikku paska siit pojat. Kri vasen. Mäkri vasen. Tässä tultiin tähän seuraavaan. Ei pitäis olla niilläkään. Ui saatana, mä oon low. Sotoika. Sotoika. Missä on se me? Painu noin vaikka vasemmalla. Se käytti. Meidän Megal on... Ana ole Megal. Ana on low. Ana kuoli. Niillä on vielä Mersy jossain ulti kans, varokaa. Joo, ja se on toi. Mersy point. Se Mersy point. Joo, hyvää. Okay. Good job, King. Yes. Well done. Woo! Hitto, mä olin oikeesti jo varma, että me hävittiin siinä kahdessakin kohtaa. Mut siis ei me voida hävittää tässä vaiheessa. Ainoa mitä me voidaan olla, että me ei vaan saa niin paljon sekuntteja. Jokainen sekunti on arvokas, ei kansi koskaan mietti millään muulla tavalla. Joo. No. Ei kun siis mä luulin, että se... Mut mä en tiedä, miten me saatiin se pidetty se nyt ekaan. Sitä mä vaan meinasin. Mä väittäisin, että se oli se niinku kriittinen muutos oli se, että me saatiin se... Niin se sieltä. Jo shield geni päälle. Se on kuitenkin... Sen, ja sen jälkeen se olikin helppoa. Tai niinku, siis no en mä nyt ehkä sanois helppoa, mut sanotaan, no, että... oli se paljon helpompaa. Sanotaan, että se alkoi olemaan mahdollista siinä kohtaa. Joo. Se on kuitenkin aika iso ero, että jos se ei ole kaat healeria. Joo, niin joo. Mut se shield geni on kuitenkin vähän niinku healeri itsessään. Joo. Miten se toimii? Mä en tiedä. Siinä on aika pitkä radius, se antaa 75 armoria ja mä en muista, oliko se replenishaako se jonkun 10 sekunnin jälkeen vai millain se menee, jos et saa damaa. Jos ei ota damaa. Okei. Okay. Mut mä en koskaan lukenut, että tää on niinku fiilispohjalta analyysi, että mitä se tekee. Mä en oikeesti tiedä tarkempaa. Munkin mielestä, mitä mä tuossa yritin äsken katsoa, niin vähän sillain se toimii. Ei mullakaan ton... Mut pitäis tosiaan olla sen... alueella ilmeisesti. Mä en tiedä, onko se silleen, että antaako se sun samaten shieldi, kun sä oot siinä alueella, vai pitääkö sun olla siinä alueella 10 sekuntia ottamatta damaa? Niin. 3 sekuntia, ja sit sen jälkeen se hiilaa 25 per sekunti, kun 3 sekunnissa täyteen. Eli sun pitää olla siinä alueella 3 sekuntia, ja sit se alkaa hiilaa? Jos sä oot siinä alueella 3 sekuntia, se ehtii tyhjästä lataa täyteen. Okei. Okay. Ja 3 sekunnin delay genotosta. Okay. Oh. Täällä on sarja. Siis turvataan täältä vasemmalta. Saan soltu. Joo, mä nyt ei päästä. Ihan pian hajoo sieltä. Hyvä. Reiska down. Jos saatte Mersy, niin siitä saa lisäpisteet niinku ihan vaan tyylipuolesta. Okei. Okay. Joo, ei se Mersy kauan ennen saa. Jaha. 600 Mersy down. Noin. Ja sit pointille. Ei oo paljon elää. Ei täällä oo symmetra meidän selässä. Ai vittu, sattuu. Mersy on low, ei ookaan. Mersy on house. Symmetra talossa tekee ihan hirveesti damaa. Pitää on. Lucio pointilla. Mersy down. Jos Johnilla tulee semmonen olo, että tarvii vähän enemmän virtaa, niin ota Winstoni.
Winston on helvetin hyvä ekaa pointtia tässä mapissa. Voi. Ai vittu, oi hien. Nice heal, thank you. Soldier, etuovi. Dead. Mä lähden pushaan jo. Menkää mulla ulti, mä rushaan heti sen. Mä en saanut ulti. Tai siis mä käytin ulti sinne. Okei, mä heitän ulti pointilla. Katsotaan mitä ne tykkää tästä. Sarja, meidän oikea low HP. Yks pisse. Nyt se... Ressas. Joo, se on pitää pois. Oikea wallhack! I'm bot. En mä saa pidetty tätä yksin. Vaatii yks täppä jo. No. Ai, tuolla oli vitu isot sarket tuossa Headmasterissa. Niillä on vissi toi generaattori siellä oikealla puolella, mutta tää oli vaan perustuen kuulu, mitä mä kuulin. No ei sillä lailla, ettei muut sitä paikkaa oo siellä. Ai, nyt mä taas sanon. Mut se pitäis saada paikallistettu ja rikottu ASAP. No. Mä saan ultin tohon seuraavaan. No kaikki oikean puolen jostain syystä. Mä oon tää. Soldier down. Mä otan pointti, pitäkää sieltä. Yes. Hyvä. Ei vittu. Oikealta tulee kolme. Ai vittu, se on tuolla keskeltakaan no siellä. No. Me saatiin 2 pistettä. Mä uskosin. Tosta on vaikee sanoa. Eli pointin takana on Genis. Joo. Mulla jäi ulti vielä äsken. Sarja on low. Kusi ulti, niin on. Okei, mä koitan spammaa sitä taka-aluetta rakuilla, että sieltä tuhoutuis se noin. Joo. Jos se on ihan siinä keskellä, että sun täytyy saada parempi. Joo, mut siellä on kuitenkin se noin. Niin, no joo. Tää kätää. Osen sarja. Pari senua taas tuhottu. Hyvä. Yksi vaihtoehto olisi silti vaan ultikombo sinne. Sarja vasemmalla menee taloon. Nyt on barrieri alhaalla. Mikä barrieri on alhaa? Sai reiskan, siis tosiaan. Okei. Olisikohan go time? Siellä on oikea heikko puoli. Mercy down. Mercy down. Soutu sarjaa. Ai, mä kuolin. Oikea. Nyt silloin. Jappako heittää suunti. Soldier low. Okei, nyt se on rikki. Ai vittu, otan itseäni. Nerä jossas. Me saatiin tässä pushit niitten silkeni alas, eli tää oli voitto. Niille ei oo uut nyt seuraavaan hyökkäykseen.
Olti valmiin. Josko kaikki vaan sen? Lucio down. Oi! Se kuole. Täytyy saada noit pojasta. Mersu long. Nyt saada, jos ei toiku toho. Hyvää. Yes. Yes, se oli sentin kaukan. Päkkäs pois pointiltas. Joo. Hyvin video pelasitte. Mä voin myös kertoa Symmetran Shield Generatorista, että Arla Maito pelaa Overwatchia joka päivä PlayStation 4:lla. Please, I want to play, I don't have friends. Mä en tiedä miten tää liittyy tuohon Shield Genikseen, mutta tossa ne on samassa tekstissä. Ehkä vikeihin ei kannata luottaa liikaa. Ole hyvä. Yeah. Sä ansaitsit se. Niin kuin se ruikutti. Joo. Ready, please. Aa, oho, miltä 50 pistet lisää. Mitä mä saan? Season high. Mulla on 23 pistet. Mun puuttuu 10 season highista. Mä sain season high. Grats kaikille, jotka sai. Oho, meidän group rating on jo 3 000 paremmalla puolella. Mm. Oh shit. Kärki paitti John. Ei kukaan täällä kantaa. Isam, yllätys. Mä mitään kantaa. Isamma! Ei kansi... Ajattelet väärin tätä. En mä pärjäis täällä ollenkaan niin hyvin, jos ei Johnny ois aina mukana. Aa, okei. Okay. No niin, ei mitään. Valkilla. Mennään me omaan. Ei, mut siis ei tää yksinään vaan toimi. Joo, ei tää on mun mielestä tosi hieno pitkästä aikaa. Niin ja sit kun saa on... vielä sinut ja Konsta, että saatte enemmän kokemusta yhdessä pelaamisesta, niin... Joo, mä tosiaan ajattelin, että jos Konsta vissiin on paikalla vaan oikeisiin aikoihin. Tai mä olen täällä aika usein. Niin, mut siis tää on tää toimii ihan hyvin treenin, et ei tarvi mitään eri... Special treeniä tehdä, tietenkin sit haluu, mut niin, just et... Ei kun sitä just, et kyllä mä voin aina katsottaa vaan. Niin sen puolesta. Cool. No joo, tässäkin on nää... Johnny pelannut ihan vitu hyvin tota divaakin. Just et sä... Näköjään niinku Divaa pystyy aika hyvin just counteraan jonkun Soldierin ulti aika hyvin, että vaikka sillä olisi, olisi Ana-ultikin päällä, niin sit sä vaan juokset se perseskiin se ulti kanssa. Sitten joo, I don't give a fuck, sen kuon mut. Joo, ja toi on just kans tossa äsken, kun tuli niinku siitä sivulta, niin jos sä olisit heittänyt kato se ulti, niin se olisi napannut siitä välistä ne parahinkin kuten kaikki. Siis sitä voi käyttää niin monessa jutossa. Se nappaa niin vitu isolla alueella. Niin, ja kun siinä on myös pitkä range, että sä pystyt myös suojaamaan tyypin selätakaa sitä tyyppiä myös kudelta, että jos sä haluat suojata omaa. Niin Diva on kyllä aika tiukka hahmo. Ehkä, ehkä sitä vähän... Sitä kyllä hiukan nerfataan, niin kuin sen kestävyyttä. Milloin? Seuraava majori. Ne muutti kai niin, että ne vähensi armorin määrää ja muutti sitä HP:ksi. Joo. Et patch jälkeen sillä on 200 armoria ja 400 helaa. Joo, niinpä. Ja sit vähän sitä damagea pieniä. Ai voi! Snippojen päivät alkaa vihdoin palaamaan. Ei vittu, se oli ihan perseis, kun ne nosti sen HP. Se olisi niin vitu perseis snipan. Ei, muuten se healeri, jos haluaa. No voisin mä ottaa ton mössi.
Vittu, kun mä haluaisin pelaa Junkrateo, mut sit näillä ei oo sellaan vastustajan parantaa. No siis senhän no näkee sit... Junkrate on kyllä niinku tilannespesialisti, ettei se nyt kyllä ihan mihin tahansa paikkaan toimi. Ei niin just sitä, että jos siellä on parahi, niin meillä on vähän kusas. Eikö se ole sillä lailla, että Junkrate on se introvertin valinta, että ei tarvi nähdä edes niitä vihollisia ja voi pelata just vaikka... Just sitä. Vitu helppo hahmo. Tää on heitä puhua muille kaksi. Joo, Johnny, mä... Rupee tässä nyt... Mä koitan huomennakin striimaan silleen, että... Vetäis joka päivä tosta 5-7. Tänään mä vedin 8 asti vaan sen takia, kun tuli... Toi pelattiin 1v1 yhden hyvä pelaaja, niin siellä oli hyvä yhteys ja kaikkea. Nice. Mut sille voisi joka päivä koittaa. Mulla nousee ping jo pelkästi. Para ilmas sit. Geni seläs. Peiska oikea. Geni deke on. Geni pointio. Ja siellä on heikko. Geni low pointio. Para me... Suoraan pointi yläpuolella. Para kuollu. Ulupuoli. Ole heikko, mä hyvä. Geni mee dekin. Geni jossa mee takan. Joo, joo. Geni on dead. Hyvä. Mä koitan ampua sitä parahi. Se lentää nyt pitu pittumaisesti. Paralo. 13% ressi. 37% Paralo! Mä oon märässä. Mä saatte pidettyä. Para jossakin. Para mee takan. Geni kioski! Para ilma! Para dead. Kioski menee! Reiska pakittaa kioskista. Reiska on low. Kansa on se. Reiska dead. Paunasi vasta. Elana healeri. Geni vasemmalla. Geni menee vasemmalle. Para korkeel ilmas. Osu. Geni vasemmalla dekillä. Geni takadekki. Geni backkää meidän kotiin päin. Mä en chase sanoi pitkään. Para point. Ikävä on ultikompo. Meillä on Para jäljellä. Ei paska. No mut joku tappoi kaikki. Joo, kyllä. Ja nyt kantsi tosiaan mennä. Ain voi mennä. Mennään. Hype parää. Ai. Siellä on ulti. Ei mennä. Ei. Älä kuole! Olet se ulti. Jaa, ei, mä just stressasin siihen. Okay. Hyvä, että saatte pidetty. Jär. Paramise. Takan. Geni järra. Rikki. Geni me takana. Diva point. Diva dead. Geni point. Ai vittu. Para jossain. Para pointil edes. Para tappo mu. Para yläpuolella pointti. Okei, okay, back. Regroup. Para ilmas. Mä para kolme. Geni ilmas, menee vasemmalla. Geni varppailee.
Genime takan, Genime takan. Tulee kävellä pitkin. Genime takan, Genime geni takan, yli. Geni ultas. Hyvä. Para low, para dead. Geni kill. Geni jäl... kirjakauppa. Geni de... Älä overextendä. Ei mitään hätää, mä oon maailman paras hyvä pelaaja. Joo, hyvin menee. Oi vittu se, oi oi. Oi ei. Ei mitään, regroup, regroup. Ja reiska meni ohi. Takana oikea. Fallbackia vaan, meillä on kolme spavenus, nyt me tullaan sinne just. Puolin. Ne tulee melkein spavenilla. Paramme yläpuolella. Paralo, farade. Ne ei vielä ottanut sitä pointtia. No nyt ne sai se. Geni vasemmalla. Kerta metaa. Geni on dead. Varmaan sitä kipu. Hyvä. Meressas. Meressas. Hyvä. Hienoa. Niillä on vielä joku jäljellä. Diva. Diva. Rikki. Mihin se lans? Point. Diva dead. Spawn camp, spawn camp. Geni out. Mä backcam. Niillä on fara ilmas nyt vaan chillisti. Tuona, että mä sai faraa puolella. Miltä ei rikki shieldi? Miltä ei kuollu? Kuolla, ei pitki. Okei, ne droppas biitit. Geni ulti! Geni me takan! Vittu Genjiä. Varo kisamaseen varaa kuntaa sitten. Geni takan, Geni takan! Geni half five, oikealla puolella tiva! Diva point! Mä sain Genji. Ne sai Ressu. Para lentää. Para pois. Geni ult! Point point! Ne ei ult. Joo. Diva point! Reiska point! Reiska low, reiska dead. Reiska puoli. Diva rikki! Diva puoli. Diva dead. Ulti valmiin. Joo, säästäkää, säästäkää. Hanzo! Sain se. Voi vittu. Nice. Kolki tsekkaa. Pääkäkkää tarvittaes. Me ei voita mitään kuolemaa tos. Me vaan hidastetaan niitä. Ui, sootano. Hanzo siellä taas, varokaa. Kyllä, tehtävä sieltä ylhäällä. Ihan. Geni point, Geni point! Joo, mä autan Geniin kanssa. Pääsäksä ilman? Ei. Ei vittu, se ei tippunut. Tuo toi diiva vielä koko muulti. Niillä on Hanzo, joka snipaa pointtiin. Hanzo kuoli! Ei vittu, se sai mun vielä reiska, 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 reiska. Niillä on vielä Mersy! Noki pointis, varko ettei pääse Mersy kuoli! Geni point! Geni dead! Hyvä! Jeesus mun rahi! Se on kun tuntuu ranteesi, kun toi non-stoppi pitää vetää 360 hiireä, silleen niinku ampuu edestakas joka suuntaan rakuun. Huhhuh.
Hyvä, kun tuo just mun nanoboostin, niin mä sain just itse samaan ehkä ulti. Oh. Joo, et sieltä meni verisuoni päästä, oli niin intensiivistä peliä. Ei, siellä se on. Johnny, sano jotain. Jotain. Älä vaihtele sun etäisyyttä siihen mikrofoniin. Puhu sillä, kun sä puhuisit normaalisti. Mä en vaihtele mun etäisyyttä. Mä vaihdoin mun radioääneeni. Okei, okay, puhu jotain. Johnny. Mä kysyin, että vaihdaks sä Mersy Lucia? Mä siirryin plus 6 miinus 6. If this doesn't work, then... Mikä oli kysymys tai pyyntö? Et vaihtaa, että taas Mersy Lucia. Niet. Mutta tämä randomi hyväksyi vastauksen en mielelläni. Mun mielestä tuo on hyvä tähän. Ressi on ihan viito hyvä. Joo niin. Ressi on siitä... Mut se ongelma on se, että jos Mersy kuolee, niin hyvät viholliset kaikki tajuu, että nyt se on go time. Joo. Eli sen takia Mersy-pelaaminen on vähän niinku... Miluana! Okei, okay, mä oon low. Mitäs näyttäriä? Hyvä, sinne vaan. Hogi! Para kiertää meidän selkään, se on se patsaa takan. Para low. Se haki mun pois, joo, tai. I need healing. Take kill soldieri. Point the soul. Joo, ja mikä toi nuo symmetri tuolta vaan. Kyllä, kuolle se symmetri, joo. Symmetri kuolle. Noi varmaan toi noi tuo sitä. Näin varmaan puskitaan tätä kertaa. Para takan me yläpuolella. Ai vittu, para saa. Para low. Para talos sisällä. Para kuollu. Oikeel hoki. Otetaan hoki. Se okay. Hiilaa itten. Got it. Hoki talos, mega. Hoki otti mega. Hoki viffas. Joo, varo. Nyt siellä on mun pianoa lentämistä. Joo. Jolet tänne pakkaa. Okei, okay, se ei kuollu. Saatu. Pihan. Varo ylhäällä. Vittu, se huuti ulkos varaa. Olisiko regroupi aika? Voi se, ketä se on. Parautti Raku. Para on ihan vitu lovi siellä pointin takaa. No mä kierrän selkeä. Lentele pointin päältä. Para pointil. Joo, mä sain sen, mä tapettiin toisen. Para sai mut. Para on tuolla. Joo. Tää puhun liikaa. Paro siinä se syy, älä joo. Pakko pelastaa. Joo. Ai se oli tossa! Ajattelin, että se oli tuo gate toisella puolella. Ogi kärkky oikein. Para. Para low. Para dead.
Tulee se ulos. Ei kestä kauan, kun se sieltä on. Se oli just kultamassa. Vittu, olis pitänyt melee eka ennen kuin ampuu. Eiku ampu... Joo, ei sitä voi kata sille läpi. Vara yläkaasun. Mä haen oikeat paikkaa. Oho, mitä mä siitä kopsan? Solttu pyörii ilman huijan. Hieno. Puske. Pointi yläpuolella. Vittu se pääs kiertää sieltä mun huomannu yhtä. Tai pasti. Niillä on pas. Regroup. Wait. Para pois. Diva täällä väylässä. Missä? Aa. Okay. Älä vaan tuu siihen, Johnny. Diva on täällä meidän puolella. Nyt Diva hengillä, sandwich. Diva on ylhäällä dekillä kohta. Ja Diva pääs karkuun. Para low. Ei vittu yks kuti. Noin. Bastion vasen. Bastion on dead. Wall hack. Sitten voi olla, että... Korjaa aimbot. Mä en tiedä missä aimbotti on. Aimbotti kuoli. Nyt oiskin semmosin hyvä setti. Hyvä. 3%. Ai vittu, mutsi liipakki ja mennä uuti. Paraa pointil. Paas. Saat sä... No ei se ole, kun mä en kuollut. Säästä vaan uutit. Säästä uutit. Ei vittu, ei sä käytä kukkuu viimeis. Mennään viimeiset jatkaistaan. Täällä on Bastioni sit vielä. Bastion. Bastioni ultas. Bastion low! Ampuu vaan sitä! Puske. Oi, mä sain soltu. Parateja seläs. Ei saa päästä enää irti, 15-10. Ei. Oi, mä saan sen healerin, mut siellä on vielä se... Miks toi backkää? Kärry. Toi sai. Sai kyllä. Mei! Charge. Ei kukaan ei koske pointti. Mä koskin. Ei, jaa, se meni just sieltä. Mut nukutettiin. Jukka.
Hetkinen, olikohan mun toi yksi simmi? Älä pist vielä hakuun. Okei. Oi, harmi. Am I still here? No. Hyvä. Sitten tarkistetaan, että kumpaan networkia tää ajaa. Vai ajaako se mitään networkia? Tässä jäpä vaan näkee unt. Jäpä vaan näkee unt. Suuresti yllättynyt, jos mä en oo missään networkissa. All just a dream, man. Kolme. Pingi on 25. Teamspeakin pingi on jotain ihan muuta, mutta siis speed testing. Okei, okay. Hienoa. Tossa tuli mega lisää ukkiksi, jos vähän laittaa. Ja Overwatch toimii varmaan vieläkin. Harmittaisi, jos se ei toimisi. Tämä TeamSpeak on eri verkossa. No mäkin välillä ajasta silleen, mutta mä oon vaan todennut, että mä pistän, että mä disablaan aina kaikki muut paitsi se, mitä mä käytän. Mä erikseen tarvin molempia yhtä aikaa. Joo, se voisi olla hyvä idea. Haan sen kuitenkin tosta. Mennäänkö? Joo, mä disablaan vaan mun toi... No, sanoisit, kun sä oot ready, että mä pistän haku. User in your channel timed out. Oh my god. Player icon 8, sprite day ja competitive point say oh my god. Mutta mä niin luulen, että tuossa tulee vielä niinku se timeout tai en mikä sen on. Tuossa äsken, mä luulen, että me päästään vielä koittamaan. Tei vissi sitten. No niin. Mä en tiedä mistä, mitä sä sanoit yhtään, mutta mennäänkö me nyt? Joo, mennään. Siis mä luulin tuossa äskeisessä, että oltaisiin niinku hyökätty ja puolustettu uudestaan, mutta ei varmaan... Siis ei varmaan sen nähdä. Ei me saa sitten loppuun asti. Okei, niin me ei jäisi menettely. Niin Johnny on ready. Kunhan mä nyt saan avattua klienti. Sä oot meidän groupis. Johnny join, että ei ole se sun. Okei. Mulla crashes klientti, kun mä disablesin sen network connection ja mä odin avaa uudestaan TeamSpeak ja Overwatch. Okei, no mä promoottaan sun leaderiksi, niin sitä menee vielä vaikeammaksi. Makes no sense. Why not? Mä en voi. Mä liipaan tätä groupia join, invittaa mun uusiksi siihen, niin
ainakin on siellä. Okei. Okay. Just to make sure, nyt on kaikki hyvin. Okei, okay, nyt mennään hakuun. Piu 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 piu. Vaihdoin äsken siis tota Huawein boksista, joka oli Lissun 4G:llä, niin iPadiin, joka on Soneran 4G:llä. Oh my god. I know, right? Meillä on Albatros meidän tiimissä. Ja Asla. And the Albatros. Yep. Kill Valla. Jaha, Jeesukselle puuttuu 200 pistettä, siis pääsee hohtaa pimeässä. Juu. Suunnilleen. Palataanko me Jamaikalle sitten kanssa? Ei kun... Ei toi kyllä hirveä Jamaika. Mistä vitusta puhut, Johnny? Me jo kuunnellaan tota voice chatissa olevaa Albatrossia. Onks se siellä? Hey man! Joo. You wanna smoke a punt? Vähän siihen tyyliin. Pam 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 pam. Oh. Holy shit! Johnny, chica, tää on tärkeä. Kato. Kato mitä siellä on. Oh, Valve Lighthouse, eikö? Ja sit siellä takan menee joku tommonen iso laivakin. Liikkuuks se? Upottaa? Liikkuuks se vai onks toi vaan static vana? Se liikkuu. Jos mä pidän viewpointin fiksattuna, niin containerit liikkuu. Joo, se vähän liikkuu. Joo, no, kestää tälle. Lizardi tykkää vähän terinää. Tule! Mä haluu... Aha. Oikein kiertää! Oikealta tuli diva medekil, nukkuu. Sarja on medekil. Ne suojaa. Joo, alla aika vahvasti. Jumalauta, mikä defi. Ai. Diva low, mut... Koittaa saa sieltä se ana hengiltä. Lucia on vien. Kuka ei koske payloadiin? No mä kyllä mene koskee mihinkään payloadiin, kun mä koitan saa sieltä noit vitu supportteja hengiä. Ei. Saatana. Mä luulen, mä otan tähän tyypen. Täällä on Lucio tappamas mua. No. Ai, te kaikki kuolitte just sopivasti. Mä luulen, että tarvitaan lisää läskiä. Ai vittu tuo maskeri hoki. En mä pitää se on mitään aikaiseksi. Okei, mä vaihdan divaan. No. Vai? Tee mitä teet, mä en tiedä. Me puuttuu pysäytysvoima että kestoa. Ne täysin demolishaa meidän molemmille suunnille. Niinku, me tarvitaan kumpaakin. Sieltä.
Jokainen sekunti, mitä me saadaan, on arvokas. Nää on ihan vitu hyviä nää meidän vastustajat. Se vaan kertoo siitä, että me ollaan tää peli mielestä niin hyviä, että se voi pistää meidät näitä vastaan. Peli voi olla väärässä tietenkin, mutta mitä jos ei se olekaan? Mitä jos me oikeesti ollaan tarpeeksi hyviä tähän? Ainoin alamäisyys sinne. Ai vittu, se osui jostain tuolta takaa, Sleetel. Redeck. Ihan lovita yks. Kriius ja tekyys. Vittu. Joo, se alkusetuppi oli kyllä selkeästi väärä tota vastaan. Joo. Tää on hitto olla tää Junkrat tieti alussa. Niin perkele. Ne sai tosi hyvän alun, kun ne pääs... Mä en tiedä, mitä sä olisit Junkratil tehny. Niin kyllä mä olisin saa, mä sain heti enemmän aikaa Junkratil ton, kun soituu niin äsken. No, mä en Jamaika otti näköjään Farahi, mä en nyt tiedä, mitä mä ottaisin. Tuota tuota. Katsotaan, jos sillä tulee semmonen olo, että se haluu vaihtaa. Mä voin hiilata. Check. Tarvitaanko me enemmän dunkkuu vai enemmän kestoa? Toisaalta meillä ei ole mitään muuta tankkia, tää on varmaan ihan hyvä. Pelaan tätä varmaan paremmin kuin Hogia. One shot. One kill. Mäkin miettisin, että ottaisin mä sarja vielä tähän kolmella tankilla. Mut sit meillä jää... Silloin kun pushataan kartti, se on optio ottaa vain yksi hiileri. Kartti hiilaa kans. Totta. Mut sit olisi parempi, että meillä olisi se, you know, meillä olisi, tiedätkö toi, joka tapauksessa Lucio ennemmin kuin soloana. Joo. Mitä sieltä näkyy? Reiska, Diva. Diva, Reiska, Lucio. Anna. Ei. Niillä on kolme tankkia. Ei varmaan hirveästi ole tosta. Vittu, mä oon mihinkään. Anna down. Oh hei, Kree meidän takan. Kree tornis. Kree tulee pointi taakse. Nice. Mä tuun auttaa. Tässä valkilla. Hyvä. Kysy auta. Noin. Varoka, ettei nimi niskaa tipu. Siinä on ollut. Ultova Macri, ne takana. Mä valkin takas sinne. Takaa tulee Diva. Joo, se jää kattuun. Mitä vittu, missä me tiimi oli? Nyt ollaan vähän kahdessa osassa. Siellä on Mäkkäri lovi. Ai vittu, reispäähän. Mäkkäri kuoli.
Mitä sä sanoit? Et onnistuuko snaippaaminen? No voi, mä pelaan varaakin. Se on kai, ei sitä oo. Niin. Kai tässä sit vaan hengata. Oh, cool, mä voin ottaa vara. Oli varmaan kaikki modifier, mitä pelissä oli kerralla päällä. Boostattu ja stunnattu ja sleepissä ja kaikkea. Mut hyviä uutisia. Mulla on huomattavasti parempi ping kuin aikaisemmin. So I got that going for me, which is nice. Joo. No. Pituttaa silti. Pärrettävää. Tuo on tosi hyvä junkrappi-mappi vielä, jos kannattu siihen se. Varsinkin heti, kun näkee, että se ei ole para. Plus nyt yksi pointti. Capture the point. Kaks varmaan. Nyt tää on ihan sekaisin siitä, että minkä kanssa me pitäis matchata. Select your hero. Klassikko aloitus. Ai toiveet on. Joku sekundääri. Healeri ehkä. Tai sitten... Ana. Joku, tai niin. En mä ana. Tai sitten toi triplotankki on sitten. No se on sitten, jos mä triplotankkiolla. Se on toinen vaihtoehto. Tavallaan meillä on solttu, joka pystyy jotakin hiilaamaan myös. Valkulla pystyy kans hiilaa itseään. No joo. Mä heitä siellä. Tällä voi saada hyvä synergia. Uskoisin kans, jos sä vaan pysyt hengissä. Ei me pitäisi mitään näin. Kuuntele, jos sulla on kusiset tilanteen, niin mä yritän saada tänne mulle. Yes. Jos hiukankin näyttää siltä. Tai vähän vaan sanot suuntaan, missä aloitussa mä katsoin yrittää. Aina voi yrittää, että se on aina reaktiota hitaampaa kuitenkin. Niin, eiköhän niin. Se on ihan... Se on nyt aika järjetä. Aina on... yrittää. Paniikissa saa huutaa. Rikkoa kommunikaatiot.
Palamme helvetin tulessa. Kyse kiven pummeesta, jos sä yrität. Jep. Yeah. Trey. Hog. Shoulder low, shoulder yes. Oikee deck. Shoulder tre, oikealla, tracer pointilla. Hyvä huukki. Tracer pointilla, tracer pointilla. Mm-hmm. Jälki pointilla. Tai mut kiertää talon pointit on. Ei ole nyt tulaa. Oi hyvä, sai hyvä selvit siihen, ettei kuulu kumpikaan, mut se oli. Shoulderi oikealla deckillä, eikä me saa sitä pojalta talosta. Nyt tarvis jonkun ottaa se. Kahdesta otteeseen. Okei. Okay. Liian pitkälle ehkä. Okei. Tracer tulee varmaan selkää, kun... Tracer seläs. Tracer täällä. Tracer seläs. Joo, vetää läpi. Uusi ja kuollut. Kuolin. Selvä. Oh, sulla on kisana uusi. Koitat kompattaa sen. Joo. Reiseri. Tarttuja täällä puolella. Reska hankin oikee. Reisseri kioskio. Mä ulkasin nyt. Hyvä, just näin. Anna sai mut. Parvekkeelta. Anna kuulun. Mm-hmm.
fucking hoping. Peiteri me keskellä. Peiteri me takan. Peiteri on low hoping. Peiteri pointu. Ei saa. Tässäri vasemmalla. Ei se oli taas. Seitsemän HP. Mulla on ulti. Piittas. Takaa tulee Sol. Never mind. Reis takaa. Race point low. Siva tulee oikein. Pacer pointil. Suunnatti. Mä oon kuollut. Deckki. I'm put deck. Mitsä? Mulla on ressi. Tarvittais jollet. Jaa, eikö jaa. Me se ressataan. Ai, ku kuulostaa. Aika kusun. Auto aim failas. Tai mä failasin auto aimin. Vai mä toistin ne pahimmat viholliset. Select your hero. Jännittäviä valintoja. Eikö niin kisana otasit sää, vaikka se ei suu parahi, sinne makaluttaa mielessä. Mutta vaikka se ei ole tankin kate. Jos, eikö he, joo. Eikö? Ehkä. Mitä? Et ota vaikka para. Joo, kyllä mä otan vaikka para. Vaikka. Jos on ihan pakko. Joo. Voi mä ottaa sen ikonkin. Jos ei tää näytä onnistuva, niin varmaan kansi tehdä semmonen joku swappi ottaa vaikka se. Jos saatat Vidovi siihen ja mä vaihdan sitten D.Va'an. Se kyllä ei oo hirveesti hiiliä. Reaper yourself sustain haamu. Joo. Sit siinä kohtaa Valkilla voi miettiä Hogia. Tai Jesse, jompikumpi. Katsotaan kahden minuutin kohdalla miltä näyttää. Missä näyttää? Mitä? Ai joo. Oh, mä
Joo, sä meet vähän mun ohi ensin. No kun välillä toi the close up, niin menee huomattavasti kovempaa kuin se. Täysin masteroimusta vielä. No noin pitäis päästä kyllä hakemaan tuolta ylhäältä. Shoulder low. Okei, kai sitä voisi ottaa snipaa ja koittaa sniikkaa shotteisin. Anna olla pointo. Ai vittu, Anna edellä se tänään. No, enkä te sieltä sitten, mä menen täältä. No, eiköhän se riitä mun osalta tähän. Sam on. Mä olen vähän samaa mieltä, mitä ei lähde enää. Onhan turha turhauttavaa, kun tää ei osaa löytää tasaväkisiä matseja. Vähän joo. Vähän joo.